toimintakyky, miten se itsenäisesti niitä hommia ratkoo, miten se voittaa se pelkos ja arvioida myöskin, onko se toiminta järkevää, niin se on -1 pieni. Et se ajoittain se toimii ihan niin ok joissakin kohdissa, mutta sitten taas jotenkin se hiipuu sille, mutta sitä kuitenkin on siellä. Toi terävyys, sekin on tylsä tyyppi +1, eli pieni ilman jäljellä jäävä hyökkäyshalu. Ei hänellä ole minkäännäköistä tarvetta asettua ihmistäkään vastaan. Niin, tukee. Ei se mitään. Ja toi puolustushalu on kans +1 pieni. Sitä on siellä. Sä kuulit varmaan se murina sieltä. Joo. 3 kertaa se murisi. Niin, että sitä on siellä. Se, että hän ei yksinäs vielä ole niin semmoinen, mutta tietysti kun sä et pelkää. Niin se ei. Oliko sitten kun sä rupet pelkaamaan, niin ei. Jäänyt, niin kyllä se sit sieltä tulee sanomaan sitten kun säkin pelkäät. Ja taisteluhalu, se miten sanottiin, leukoja ja lihastekäytöstä taistella jotakin vastaan ja jostakin johonkin, niin se on +2 kohtuullinen. Et tossa se syttyy vähän hitaasti ja sit vasta tulee se oma lelu, niin sitten siinä. Mutta kun se ei kauheasti näkynyt kelkkaa vastaan minkäännäköistä taistelua eikä oikein missään muuallakaan sillä tavalla, niin se on +2 kohtuullinen. Hermot +1. Tässä nyt lukee hieman rauhaton, mutta ei se ole niinku rauhaton se koira, kyllä hermot ihan kasassa on. Temperamenttisen huomiokyky, keskittymiskyky ja sopeutumiskyky, niin +2 kohtuullisen vilkas. Hän on semmonen, että mä mietin hetken ja sit hämäläinen. Niin, jos hän on hiras, hämäläinen. Et hän ei todellakaan ole mikään hötkypeikko. Hän kyllä tosiaan niinku miettii hetken aikaa ennen kuin lähtee tekemään. Ja ihan oikea-aikaisesti ihan kaikkiin asioihin ota edes kantaa. Kovuus, se on +1 hieman pehmeä. Et kyllä se niinku muistaa, mutta ei se niistä kauheasti järkyty. Et jos jotain ikävää tapahtuu, niin hetken aikaa on semmonen ja sitten taas jatketaan. Et sun kanssa se menee ihan niinku näppärästi, ettei mitään, että vaikka vähän huimaasti ei tule mitään. Se on semmoinen keskiverto, että se ei ole mitään kovin lähellä sitä pehmeää. Eikä se ole kovin lähellä kovaakaan. Kohtuullisen kovaa, se on semmoinen keskiverto. Luoksepäästävyys, se on ihan hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin. Siihen pääsee kaikkien hyökkäystenkin jälkeen koskemaan ilman yhtään mitään ongelmia. Hän on vaan, että hän on hasana, eli meinasit tulla mua hakkaamaan ja antaa olla. Ihan kaveri, ei mitään semmoista kauheata tai mitään muuta. Et ei hän kauhean niin omaehtoisesti tuu sille jipii, kuka sä oot. Mut se, että jos hän menee tutustumaan, niin hän on hän on mästä, hän on ja rapsuttelee nyt siinä. Ja laukausvarma pluspiste 140 ja Mihkoi tuli tuolta toimintakyky se 15, niin loppupiste 125 ja hyväksy